Ja Pip. Heippa ihanat maamyröt Indigo Ilves Tarotista. Tässä on teidän tulkinta elokuulle. Eli härälle, kaurille ja neitsyelle aurinko, kuu, nouseva Venus. Elokuulle 2023. Ja tosiaan, jos tämä ei nytten kolise, katsotaan kummituspakasta. Jos tämä ei nytten kolise, niin älä sure, vaan käy mieluummin tulkkaamassa sun nousevan kuun ja Venus-elementin tulkinnat. Siellä saattaa olla sulle lisäinfoa tilanteeseen, vaikka tämä nyt resonoisikin sun aurinkomerkissä. Muistetaan, että universumi ei kohtele ihmisten keksimään aikaa. Jollekin tämä on menossa tai tapahtunut jo, tai ehkä osaksi käynnissä. Joillekin tämä on alkukuulle, loppukuulle, joillekin se tulee jollekin junassa. Ota se, mikä resonoi, sä tiedät, mitkä viestit on sua varten. Mitä näkyy elokuulle 2023 mun ihanille maa-örvelöille? Härkäkaurisneitsyt, aurinko, kuu, nouseva Venus. Mitä viestejä mulla on välitettävänä? Mä säikähin äsken vesipulloa. Mä tein tulielementin tulkintaa. Mä säikähin siis tämä oma vesipullo, mikä ei liikahtanut mihinkään. Se oli tuossa pöydällä, siis tuossa noin. Sitten mä katon sinne ja sitten mä säikähin sitä. Jos kiinnostaa katsoa, kun hullunainen säikkyy vesipulloa, niin käykää katsoa. Täältä tuli ympäri kuolema. Isojen muutosten aika voi olla joillekuille elokuu. Katsotaan, mitä siellä näkyy. Joku hävittäjä. Ei se varmaan välttämättä hävittäjä ole. Mä oon niin kauhean dramaattinen, mutta jotain on taivaalla. Lentää ja isoa. No niin. Miekkojen kymppi. Siinä on sitä kuolemaa. Siinäkin on sitä kuolemaa. Sinnehän se tuli. Kuolema. Miekkojen kakkonen. Tämä oli tulielementin tulkinnassa, jos olet tekemisissä tulielementin kanssa tai sulla on tulta kartalla. Tämäkin tuli tulelle, eli maagikko. Mä sekoitan nämä kortit aina jokaisen tulkinnan jälkeen, kun mä lakkaan kuvaamasta. Mä sekoitan ne erittäin perusteellisesti ja sekoitan ne vielä tässä vaiheessa erikseen teidän energioille. Eli ei johdu huonossa sekoituksesta korttien samankaltaisuus. Mutta joo, tosiaan täällä on kuolema. Ja kuolemakortista, kun puhutaan, samoin kuin miekkojen kympistä esimerkiksi, monesti halutaan hypätä siihen kivaan juttuun. Ja tosiaan mä en lue käänteisiä tästä pakasta, että ihmettelen, jos mä kääntelen näitä oman mielen mukaan. Unohdetaan monesti se kuolema siitä kuoleman kortista tai se kipu miekkojen kympistä. Ja hypätään sitten siihen uudelleen syntymiseen, uuteen alkuun. Joo, ne on kaikki tulossa ja se pitää ihan varmasti paikkaansa. Ja mä ymmärrän, että halutaan ehkä vähän silotella sitä, antaa mukavampaa viestiä, että kenellekään ei tule paha mieli. Mutta elämässä joskus tulee paha mieli. Ja mä tykkään mieluummin, että teillä on heads up asioista. Te olette kaikki fiksuja aikuisia ihmisiä. Eikä teitä ole tehty hattarasta, kun te seuraatte mun kanavaa, niin ei varmasti ole. Mutta miekkojen kymppi, se saattaa edustaa, ekanakin jotain on mitta täysin täynnä. Ihan riittää nyt. Miekkojen kymppi voi olla osuman jälkeen, iskun jälkeen, mitä on tullut elämältä yleensä muilta ihmisiltä. Se voi johtua rumista sanoista, teoista, asioista, mitä sulle on sanottu tai mitä sulle on tapahtunut. Haavoitettu, mutta miekkojen kympissä se aamu, se mukava asia on aina tulossa sieltä. Ja eka kortti on kuolema. Eli tämä asia on nyt päätöksessään. Kymppi meinaa, että se on loppu. Jos sä oot nyt keskellä tätä miekkojen kympin energiaa, tai jos se on vasta tulossa, tiedä, että asiat ei tuu siitä pahenemaan. Se voi olla laiha lohtu siihen hetkeen, mutta mua se on lohduttanut itse henkilökohtaisesti miekkojen kympien. Tapahtuessa.
kuolema, tämä on iso transformaatio, siirtymä jossain sun elämän osa-alueella tai ihan vaan sun elämässä kokonaan. Se tarkoittaa sitä, että vanha putoaa pois. Se pudotetaan pois, se putoaa pois. Jotain poistuu tai jotain lähtee. Se voi olla mitä tahansa, vaikka työpaikan vaihtaminen, ihmissuhteen loppu tai joku puoli omassa itsessä, tapa olla, elää tai ajatella. Se on niin kuin vanha nahka, minkä se käärmekki raapii iteltään irti, että sitten se uusi pääsee tulemaan sieltä alta. Se saattaa olla vielä vähän vereslihalla ja sen takia pitää ottaakin vähän varovasti. Mutta se on uusi, ehompi, upea nahka, uusi, upea, ehompi sinä, mikä sieltä kuoriutuu alta. Keskellä on miekkojen kakkonen ja tämä voi nyt meinata. Mä vertasin hienosti, mä annan itselleni täällä krediittiä, siihen käärmeeseen ja sen käärmeen nahan luontiin. Kun se vanha nahka on irrotettu ja sitten se tuore nahka tulee sieltä alta, niin se on vähän semmoinen, että se vähän niin kuin vereslihalla, vähän arka. Ei oikein pysty ottaa vielä vastaan niin kuin isoa painetta tai kosketusta. Et pitää olla vaan vähän sille hissukseen ja tälleen. Sitä voi edustaa tämä miekkojen kakkonen. Toisaalta se voi myös miettiä sitä, että nyt vaikka otetaan vaikka esimerkki perhonen. Nyt mulla on siivet. Mihin helvettiin mä nyt lennän näillä? Ei mulla koskaan ennen ollut tämmöisiä. Minne mun kuuluu mennä? Voi olla tämmöinen hämmennyksen fiilis, mikä saattaa repiä kahtaalle. Toisaalta johonkin, mitä on ollut. Toisaalta johonkin, mitä ei tiedetä vielä, mitä voi olla. Tai ehkä ne molemmat suunnat on jotain ennennäkemätöntä ja uutta ja ne se jännittää silti. Maagikko taas puhuu siitä, että sulla on se luominen ihan omissa hyppysissä. Hyvin samankaltainen viesti sinne tulielementille alkuun erityisesti. Just se, että sulla on ympäristössä olemassa kaikki tarvittava, että sä pääset tästä tilanteesta eteenpäin, että sä pystyt luomaan sun näköisen elämän. Sussa on kaikki elementit, sussa on kaikki tarvikkeet ja sun ympäristössä on kaikki, mitä sä voit hyödyntää. Maagikko luo, hän manifestoi, hän manipuloi todellisuutta hyvällä ja positiivisella tavalla, että se vastaa sitä hänen sisäistä maailmaa. Mutta ensin täältä on jotain isoa putoamassa pois. Tarkennellaan. Tässä on tämä lepovaihe olemassa. Se on nahan luonnin jälkeinen. Tämä menee näin, eikö meikki? Joo. Joo. Kuoleman tarkentaa miekkojen nelonen. Ja se meinaa sitä toipumista, paranemista, sitä kun se veresnahka on vielä, niin meidän pitää vähän hoitaa itsemme, hoitaa sitä meidän uutta omaa itseemme, totutella siihen ja tämän damaken jälkeen, mitä tämä miekkojen kymppi, mitä tahansa se sulle tai teille, kenelle tahansa on, mitä se edustaa. Siitä toipumista turvassa. Tiedetään se, että mitä se on ollut, että se ei tule enää takaisin, että se on taakse jäänyttä elämää, mutta totta kai se muovaa meitä ja jättää meihin jälkiä. Joillekin täällä saattaa, tämä on ihan vaan ehkä jollekin, täällä saattaa tai on saattanut olla joku poismeno. Tämä taisi olla, olikohan tämä jossain edellisessä vai sitä edellisessä kanssa tämä tämmöistä viestiä, osanotot, jos kyse on tai jostain tällaisesta. Mutta ennen kaikkea mä näen tämän transformaationa omassa elämässä metaforisesti. Ja omassa itsessä. Toipuminen, paraneminen ja sen
ajan ottaminen siihen sun toipumiseen. Sun ei tarvitse eikä kuulu kiirehtiä sitä. Ja jos sä oot hämmentynyt, niin sulla on oikeus tuntea olos hämmentyneeksi. Ei kukaan voi olla skarppi ja määrätietoinen koko aikaa. Kukaan ei oo. Jos joku antaa sellaisen vaikutelman itsestä, että mä tiedän täsmälleen, mitä mä haluan elämältä, mä tiedän täsmälleen, kuinka mä sen saan, ja mä tiedän täsmälleen koko ajan, mitä mun elämässä tapahtuu, on tapahtunut tai tulee koskaan tapahtumaan. Mulla on kaikki hallinnassa. Se valehtelee. Ei kellään ole. Ei kellään koko aikaa ole. Se voi olla semmoista itsevarmuutta, mitä on jollakulla. Mutta jos joku väittää, että näin on, niin ei se pidä paikkaansa. Ja se taas on ihan omiaan luomaan sitten paineita jollekulle, että mä oon vielä tässä näin, mä oon vielä vaikka kotelossakin, entäs jos on. Ja toi menee tuolla ja liihottelee, tai niin se ainakin sanoo liihottelevansa ja menevänsä. Ja se luo sitten paineita, että eikö munkin pitäisi. Ei sun pidä. Sun täytyy ja sun oikeastaan, se on sun velvollisuuskin ottaa se sun oma aika, tarpeellinen aika, minkä sä tarvitset tämän muodon muutoksen keskellä ja sen jälkeen. Että tiedät. Miekkojen kakkosen tarkentaa ylipapitar ja tää on nyt kanssa tätä intuitioa. Tää hämmennys, päättämättömyys tai valintojen välissä oleminen, vastaus siihen, kuinka sä etenet, löytyy yllätys, yllätys sun sisältä. Unista, enteistä voit ottaa oppia, aavistuksista, intuitiosta, meditoi. Mä oon niinku broken record puhumassa koko ajan siitä, mutta mä puhun sitä sen takia, koska se on niin älyttömän tärkeää. Eli se meditointi, se mielen tyhjentäminen. Sen apinamielen tyhjentäminen, että me päästään sitten kiinni sinne sieluun, siihen tarkkailijaan. Instagramissa on päivän korttina tarkkailija tänään julkaisupäivänä. Mua pystyy seuraamaan myös Instagramissa, Facebookissa ja TikTokissa Indigo Ilves Tarot. Että sitten jätte sinne tulee enemmän tai vähemmän säännöllisesti myös päivittäisiä kortinnostoja. Ja se puhuu sitä tarkkailijasta. Tarkkaile. Eikä tarvitse olla koko ajan reagoimassa, mutta se, kuinka sä tulet pääsemään tästä eteenpäin, löytyy sieltä sisäisestä tietoudesta, sisäisestä viisaudesta ja intuitiosta. Ylipapitar voi myös vihjata siihen, että tähän asiaan liittyy jotain, mitä on piilossa. Jotain, mitä ei näytetä mullekaan, koska mä lavertelisin sen teille ja mä pilaisin yllätyksen. Maagikko, hänet tarkintaa maljojen kuningas. Sulla saattaa olla elämässä vesielementtiä, rapu, skorpioni tai kalat, tai sitä voi olla sulla omalla kartalla, mutta mä en pakota. Rakkaus, tunteet, syvät tunteet, emootiot, tunne, äly, herkkyys ja intuitio myöskin kuvastaa kaikki maljojen kuningasta sukupuolesta riippumatta. Hänellä on syvä yhteys niihin syviin tunteisiin, positiivisiin tai negatiivisiin tunteisiin, ja hän tietää, kuinka hän lähtee luomaan niiden pohjalta. Manifestoiminen, asioiden todeksi, 3D:n luominen täältä, haaveista ja mielikuvista, käsin kosketeltavaksi tähän meidän ulkoiseen maailmaan tapahtuu ihan hirveän suurilta osin nimenomaan tunteella. Jos sä haluat vaikka manifestoida uuden työpaikan tai vaikka auton, niin sä tunnet sen, että miltä tuntuu, kun sä vaikka istut siihen sun uuteen autoon ekan kerran. Ne tunnetilat, se jännityksen, sen autuuden, miltä tuoksuu se auto. Miltä tuntuu se nahkapenkki siinä tai se ratti, tai kun sä käynnistät, miltä se kuulostaa se auto, ja mitä tunteita se herättää, kun sä lähdet ajamaan sillä ekan kerran. Ne on ne tunteet, niitä, mitä tahansa sä manifestoit, niin sä käytät sitä. Se on ihan äärettömän tärkeää. Ja täällä on näitä hautettuja tunteitakin, totta kai on. Sen takia tämä paranemisprosessi on niin tärkeä, ja tämä toipumisprosessi ja tämä oman ajan ottaminen
että me ei lähdetä tavallaan manifestoimaan sitten sitä kivun paikasta, vaan siitä mukavista tunteista. Joillekin tämä liittyy ihmissuhteisiin, rakkauteen. Joku manifestoi itselleen isoa suurta rakkautta. Joku manifestoi itsestään isoa suurta rakkautta. Tämä voi edustaa ihmistä myös, auttajaa. Joku, joka on hyvin empaattinen, kuuntelee, auttaa sua. Joku, joka on sun tukena. Se voi edustaa myös puolisoa, rakastettua. Rakasta ihmistä. Se voi olla myös joku tämmöinen auktoriteetti, mutta kuitenkin joku auttaja, joka auttaa sua luomaan. Ja pakan pohjimmainen miekkojen kymppi. Tämä on se avain, niin perseeltä kuin se kuulostaakin ja niin perseeltä kuin se onkin. Kyllä mä tiedän, että se on perseestä toi miekkojen kymppi ja sen energia. Se on kuitenkin se avain, että tiedostetaan se, että tämä asia ei pahene tästä, eikä se tule enää takaisin. Ja sitten se, että mulla on oikeus toipua tästä ja mun täytyy parantua tästä. Ja sitten se, että mä nyt pystyn tekemään elämästäni sen unelman, mikä mä oon täällä nähnyt ja minkä mä oon täällä visioinut. Koska kuolema on iso suuri kortti. Se meinaa asioiden taakse jättämistä. Se meinaa, että jotain poistuu sun elämästä, että sinne mahtuu uutta ja hienompaa ja parempaa. Että susta tulee uutta ja hienompaa ja parempaa. Katsotaan tähän teille vielä elokuulle Jumalatar, eli paluu Jumalattaren luontoon. Luetaan koko kirja. Ei me lueta. Katsotaan kenellä Jumalattarella on teille viesti mun maamöröille elokuulle 2023. Maamöröt, härkäkauris, neitsyt, aurinko, kuu, nouseva Venus. Mitä viestejä, neuvoja, ohjeita, opastusta mun maamöröille? Aurinko, kuu, nouseva Venus. Kenellä Jumalattarella on meille viesti? Jollakulla on täällä rakastava ihminen, sulla on täällä rakastava ihminen auttamassa, ohjaamassa. Tapiotar. Tietäjän voimat, maailmojen välillä kulkeminen, näkijän voimat, korkeampi perspektiivi, kuolema maailmojen välillä. Miekkojen kymppi on myös maailmojen välillä. Tapiotar on höyhen, eukoksikin kutsuttu lintujen emuun. Hän on viisas tietäjän voimia omaava, tiedon välittäjä ja kantaja. Hän on myös näkijä, joka näkee sen, mitä muut eivät kykene näkemään. Mitä Tapiotar opettaa? Tapiotar kehottaa sinua tarkastelemaan alitajuntasi viestejä. Ylipapitar, niinhän mä sanoin. On tullut aika saada opastusta tai viestejä näkymättömässä todellisuudesta. Seuraa tarkasti, millaisia viestejä linnut sinulle antavat. Syvenny niiden antamiin merkkeihin ja symboliikkaan. Tunnistatko lintujen ääniä? Tiedätkö, mikä on sinun voimalintusi? Tapiotar kehottaa sinua syventymään omaan unimaailmaasi ja alitajuntasi viesteihin. Jos sinulla on oma kehärumpu, suosittelen, että syvennyt sen äärellä voimalintusi viestien taajuuksille. Linnut auttavat meitä näkemään laajemman perspektiivin asioissa. Ehkäpä elämässäsi on nyt hyvä aika tarkastella asioita laajemmassa mittakaavassa. Mihin asti omat valintasi ulottuvat? Keihin kaikkiin ne vaikuttavat?
Jos elämässäsi on meneillään haastavat ajat, tapietar voi auttaa sinua näkemään asiat lintuperspektiivistä, oman kokemuksesi yläpuolelta. Suosittelen, että tutustut myös numeroiden symboliikkaan, jonka avulla lintujen antamia viestejä voi tulkita selkeämmin. Jos esimerkiksi näet 4 lintua, voit miettiä, mitä luku 4 edustaa ja mitä näkemäsi lintu symboloi. Eli niin kuin sanoi ylipapitarki, hämmennyksen aikoina, haastavina aikoina, kun sä et tiedä mitä tehdä tai sä et näe etees. Kuuntelen niitä viestejä omasta alitajunnasta ja erityisesti mitä linnut tuo. Pitäisikö mun lukea, että tässä on tähän kauhean kätsykirja, tässä on numeroinen symboliikka. Jos mä luen pikaisen nämä, tässä on 10 asti. Okei, 1 lintu. Jonkin uuden alku, luonnollisesti. Nämä menee niin kuin numerologisesti. Miten paljon numerologia on tuttu. Jos ei ole tuttu, niin kannattaa tutustua. Mä lukasen nyt teille, joille tämä ei ole niin tuttua, niin pikaisen nämä voitte vaikka kirjoittaa ylös itsellenne. Eli 1 lintu, jonkin uuden alku, voimalintu ja merkittävä opas. 2 lintua, viestittää parisuhteesi tasapainon tarpeesta. 3 lintua, viestittää kenties oman tasapainosi löytymisestä tai tarpeesta, sielu, mieli ja keho. 4 lintua, viestii kumppanisi kanssa tasapainon tarpeesta tai ylipäänsä elämässä tasapainon saavuttamisesta tai siihen pyrkimisestä. 5 lintua, viestittää sinulle suuresta muutoksesta elämässäsi. 6 lintua, kuvastaa tasapainoa ja harmoniaa. 7 lintua, maaginen luku, jotakin merkittävää ja taianomaista on tapahtumassa. 8 lintua, jotakin uutta on alkamassa, äärettömyyden symboli ja yhteytesi kaikkeuden jatkumoon. 9 lintua, jotakin vanhaa on elämässäsi saatettu loppuun tai jokin asia kannattaisi suorittaa loppuun ja viimeistellä. 10 lintua, uusi alku ja mahdollisuus jollekin syvemmälle kokemukselle elämässäsi. Pysäyttele vaikka videoa ja kirjoita ylös noi lintujen merkitykset. Se on tosi hyödyllinen tieto. Sitä saitte. Kertokaa fiiliksejä ja kokemuksia, mitä tämä herätti sussa, sun elämässä, miten se resonoi sulle. Jos olet uusi kanavalla, ihanaa kun mulkaudut tänne asti ja laita kanava tilaukseen, jos ei ole vielä. Arvosin sitä kovasti eikä maksa sulle yhtään mitään. Me palaillaan ilmeisesti täydenkuun tulkinnan kanssa. Joo. Ja jos sua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tarot-tulkinta multa, ohjeet siihen on tuossa boksissa alhaalla. Klikkaa se juttu lisää auki siitä ja lueskele ohjeet huolella läpi. Me palaamme jälleen. Te olette mulle äärettömän rakkaita. Pitäkää huoli. Moikka.